musiikki täällä kuuluu nyt tällä kertaa. No niin, se on meidän hyvä periaate. Se, jonka ääni kuuluu, se joutuu sitä käyttämään. Sitä me sovelletaan kaikkialla muuallakin. Eli mennäänkö tähän syntilistaan? Sitä vartenhan me ollaan tänne tultu. Avataan se tästä näin. Katsotaan. Täällä sitä on. Oho, olipas se pitkä. Oho. No niin. Ja hommahan menee sillä tavalla, että meikäläinen lähtee lukemaan täältä teidän kirjoittamia hallituksen syntejä. Ja te sanotte sieltä, että halutaanko me tällaista politiikkaa nähdä jatkossakin. Numero 1. Päivähoito-oikeuden rajaus. Vanhempainvapaan päivärahaleikkaus. Sairausajan vuosiloman leikkaus palauttamalla omavastuupäivät. Vuosiloman kertymisen vähennys vanhempainvapaiden ajalta. Ansiosidonnaisen 100 päivän leikkaus. Julkisen puolen lomarahojen 30% leikkaus. Vuosityöajan pidennys vuorokaudella. Työsuhdeturvan heikennys. Työsuhteen koeajan pidennys. Töihin takaisinottovelvoitteen lyhennys. Vuorotteluvapaan ehtojen kiristys. Aikuiskoulutustuen keston lyhennys ja perusosan 15% leikkaus. Ammattikoulujen määrärahojen 190 miljoonan leikkaus. Ei jatkoon! Korotetun työttömyyspäivärahan lopetus. Ei jatkoon! Peruspäivärahan leikkaukset. Ei jatkoon! Kansaneläkkeen leikkaukset. Ei jatkoon! Asumistuen omavastuun suurennus. Ei jatkoon! Opintorahan pienennys ja lainaosuuden suurennus. Palkkatukityön työssäoloehdon kiristys. Ei jatkoon! Työttömyysturvaa heikentävä aktiivimalli. Ei jatkoon! Leikkaukset kehitysyhteistyöjärjestöiltä. Ei jatkoon! 400 000 ihmisen työttömyys. Ei jatkoon! 500 000 ihmistä tekemässä ilmaistyötä. Leipäjonot pidempiä kuin koskaan. Ei jatkoon! Perintäfirmojen vapautus. Ei jatkoon! Haitallisten teollisuustukien säilyttäminen. Ei jatkoon! Rautatieliikenteen yksityistäminen. Ei jatkoon! Postin yksityistämisen jatkaminen. Ei jatkoon! Hallintarekisteri. Taksiuudistus. No ei jatkoon! Talvivaaran järjetön tukeminen. Ei jatkoon! Tuloerojen kasvu. Ei jatkoon! Vääristynyt turvallisuuspolitiikka. Ei jatkoon! Kannattavien valtion yritysten myynti. Ei jatkoon! CETA-sopimus. Ei jatkoon! Turvapaikanhakijoiden oikeusturvan heikentäminen. Ei jatkoon! Hyvä veli kaupat valtion omaisuudella. Ei jatkoon! Talouskuri. Ei jatkoon! Sosiaaliturvan palveluiden yksityistäminen. Ei jatkoon! Ympäristövalvonnan heikentäminen. Ei jatkoon! Ilmastonmuutoksen kiihdyttäminen. Lääkekorvausten poistaminen diabeetikoilta. Ei jatkoon! Kaivoslain puutteellinen selvitys. Ei jatkoon! Rasismin ja äärioikeiston nousun vähättely ja jopa tukeminen. Ei jatkoon! Indeksijäädytykset eläkkeistä. Ei jatkoon! Opiskelun tukien muuttaminen lainapainotteisemmaksi. Tuli 2 kertaa, mutta ei se mitään, mä oon opiskellut. Lehdistön painostaminen. Ei jatkoon! Ammattiyhdistysliikkeen uhkaileminen pakkolailla. Ei jatkoon! Kilpailukykysopimus. Ei jatkoon!
jatkoon! Ei jatkoon! Vielä pari. Koulutuksen ja varhaiskasvatuksen 850 miljoonan leikkaus. Ei jatkoon! Edelliseen liittyen koulutuslupauksen pettäminen. Ei jatkoon! Aktiivimalli. Ei jatkoon! Taisi tulla sekin kahteen kertaan, mutta me ollaan aktiivisia tässä asiassa. Ei jatkoon! Ei mitään tästä politiikasta. Ei jatkoon! Ei jatkoon! Ei jatkoon! Ei jatkoon! Siinä on nyt sen... Tässä on semmoinen asia, että kun 850 miljoonaa euroa leikattiin varhaiskasvatuksesta ja koulutuksesta yhteensä, niin sitten annetaan 20 miljoonaa euroa tasa-arvon edistämiseen. Että mitä tämä tämmöinen on? Kun mä mietin, mitä hyvää tämä hallitus on tehnyt, niin sanokaapa nyt, mitä hyvää se on tehnyt. Ei mitään! Ei mitään! Älä nyt! Älä nyt! On se tehnyt yhden! Yhden teki Berner heti marraskuussa 2015. Se vapautti pysäköintikiekon värin. Se oli varmaan saanut parkkipaikalla siitä sakon, kun se ei ollut sininen. Se on se ainoa saavutus tällä hallituksella. Enkä mä edes tiedä, onko se saavutus. On se tehnyt toisenkin hyvän teon. Se nimittäin eros. Okei. No mutta, ettei tää mene pelkäksi otaksä tuon toisen? Ettei tää mene pelkäksi kritiikiksi, meillä on täällä myös positiiviset aloitteet, joita joukkovoimaryhmäläiset ovat ehdottaneet, mitä me haluttaisiin nähdä tulevalla hallituskaudella. Tietenkin voi sanoa, että me käänteisesti halutaan jotain muuta kuin mitä tämä politiikka oli, mikä me tänään täällä saatiin kuulla, mutta tässä on joitakin ehdotuksia ja meille, koska me toimitaan konsensusperiaatteen mukaan tässä joukkovoimaporukassa, niin meillä ei näistä asioista meillä ei ole konsensusta, eli kaikkien ei tarvitse olla näistä asioista samaa mieltä, mutta tässä mitataan niiden kannatus huutoäänestyksellä. Luettelen täältä ihmisten aloitteita ja te hurraatte ja tsemppaatte ja taputatte sitten sen mukaan, kuinka paljon te olette näiden kanssa samaa mieltä. Toimiiko tällainen demokraatia tässä näin? Okei, lähdetään. Elinikäiset asumispalvelut irti hankintalaeista. Jonkun verran kannatusta kyllä, hyvä. Resurssipohjainen talous. Kaikki eivät ole ihan tienneet, mitä se tarkoittaa. En minäkään, mutta nämä on ehdotuksia, mitä meille on tullut. Suuryhtiöiden osakeenemmistö tulisi lunastaa takaisin valtiolle. Kyllä! Jatkoon ehdottomasti. Joo, tuossa voi sanoa myös jatkoon, koska äsken jos me sanottiin ei jatkoon, niin näähän sopii sitten, että jatkoon. Se on hyvä. Taiteilijapalkka. Suora demokratia. Jatkoon! Ei poliittisia virkanimityksiä. Jatkoon! Jatkuvat sähköiset vaalit. Jatkoon! Kasautunut varallisuus on jaettava uudelleen. Jatkoon! Vaalivalehtelu on kriminalisoitava. Jatkoon! Silloin olisi kaikki linnassa kyllä nuo, eikä tuolla Kivilinnassa. Okei. Okay. Perustulo. Jatkoon! Eläinten itseisarvo lisättävä uuteen eläinsuojelulakiin. Jatkoon! Tuntuva korotus takuueläkkeisiin. Jatkoon! Sosiaali-, terveys-, työllisyys- ja sivistyspalveluiden asiakaslähtöinen integraatio. Jatkoon! Kaikki mukaan päätöksentekoon. Jatkoon! Velkojen vanhentumisaika 5 vuoteen. Jatkoon! Maksuton ja kattavampi joukkoliikenne koko maahan. Jatkoon! Yritystuet vastikkeellisiksi ja määräaikaisiksi. Jatkoon!
muun muassa työllistäminen, palkkatasa-arvo, johtajille palkkakatto ja eläkekatto. Työnantajien palkattava pitkäaikaistyöttömiä tuntuvan sanktion uhkaan. Ja jatkuu. Kaiken vaalirahoituksen avaaminen, kuka maksaa ja kuka saa. Energian tuotanto ja jakelu kansallistettava. Samat adoptio-oikeudet kaikille pariskunnille. Avohakkuista luovuttava. Voiton tavoittelu varhaiskasvatuksessa lopetettava. Pakkosterilisaatiosta luovuttava sukupuolen juridisen vahvistamisen ehtona. Rasismiin ja vihapuheeseen puututtava, fasistinen toiminta estettävä. Ympäristö otettava huomioon ennen talouskasvua. Veronkierron estäminen ja siitä sanktioiminen asiaan kuuluvien lakipykälien mukaan. Opintotuen lainapainotteisuus pois, ei velkavankeutta opiskelijoille. Voiton tavoittelu vanhusten hoidossa lopetettava. Kaivoslaki, jossa luonnonvarat ovat lähtökohtaisesti valtion omaisuutta. Sosiaali- ja terveyspalveluihin voiton tavoittelulle stop. Ympäristölle haitalliset yritystuet poistettava. Aktiivimalli peruttava. Perusturvan tasoon tuntuva korotus. Kiitos. Siinä tuli paljon hyviä aloitteita, mitä me halutaan saada jatkoon. Nyt kun me päästiin tällaiseen hienoon nosteeseen, kuinka me tämän hienon isänmaamme sitten nostammekaan uuteen kukoistukseen, niin jos teillä on siellä se tapahtumalinkki Facebookissa, niin siellä on semmoinen laulu numero 4, jonka melodia on Kotimaani umpi Suomi, niin siinä on tämmöiset sanat, se ei ole paljonkaan muutettu. Kotimaani umpi Suomi, Suomi armas synnyin maa, siellä valkokaulus kelmit hallitusta reunustaa. Ja siellä myöskin ensi kerran Juhan lempi syttyi niin, liekö ollut tahto kansan, kun se päättyi kyyneliin, kun hallitus kaatui. Aloitetaanpa, lauletaan, selvitetään kurkut. Kotimaani ompi Suomi, Suomi armas synnyin maa. Siellä valkokaulus kelmit hallitusta reunustaa. Siellä valkokaulus kelmit hallitusta reunustaa. Siellä myöskin ensi kerran Juhan lempi syttyi niin, liekö ollut tahto kansan, kun se päättyi kyyneliin. Liekö ollut tahto kansan, kun se päättyi kyyneliin. Ja sitten vielä yksi laulu, jonka kaikki varmaan ehkä osaakin. Yksi ruusu on kasvanut laaksossa ja se kauneesti kukoistaa. Yksi Juha Sipilä on nähnyt sen eikä voi sitä unvoittaa. Sen onkin sitten hän poiminut ja sen laittanut povelleen. Mutta köyhille ei sitä antanut, vaan on jakanut kavereilleen. Yksi ruusu on kasvanut laaksossa ja se kauniisti kukoistaa. Yksi Juha Sipilä on nähnyt sen, eikä voi sitä unhoittaa. Yksi Juha Sipilä on nähnyt sen, eikä voi sitä unhoittaa. Senkin onkin sitten hän poiminut ja sen laittanut povelleen. Mut
vaan on jakanut hallituskavereilleen. Mutta köyhille ei sitä antanut, vaan on jakanut kavereilleen. Se on hyvin nämä kansanlaulu, kun ne sanottaa vaan ajankohtaisiksi. Taputtaa saa jo kyllä, tämmöstä Pavarottia. Onko teillä vielä lauluhimo? Ei. Oisko? Joo. Se Sorron yöstä, mikä se on se? Sorron yöstä, mikähän se oli? Mikä se oli joku se? Näytä sortajalle. Se. Eli se on toi Finlandia. Se on vähän sit semmoinen laulu, että siinä pitää niinku... Ei, me laulettiin se jo. Ihan tos. Pajupilli aina onko laulamatta. Okei, se on laulu 3 siellä tapahtumalinkissä. Tapahtumalinkin keskustelussa. Piiri pieni pyörii. Ei, se on se pajupilli. Anteeksi, se on 6. Se on 6. 6 siellä linkissä, se kun haluaa kaivaa ne sanat. Sekin on aika lailla samat sanat kuin mitä siinä on. Vähän vaan muuttelin. Tein minä pillin Sipilän suusta, toki vain Sipilän suusta. Hei, surkeutta, kurjuutta, pillini soipi, aina vain Sipilän suusta. Toinen se kesti. Ja metsässä soitaan illan suussa, toki vain illan suussa. Hei, hakkuita, raiskeita, metsässä soipi, aina vain Sipilän suusta. Tein minä pillin Sipilän suusta, toki vain Sipilän suusta. Hei, surkeutta, kurjuutta, pillini soipi, aina vain Sipilän suusta. Hei, surkeutta, kurjuutta, pillini soipi, aina vain Sipilän suusta. Metsässä soitan illan suussa, toki vain illan suussa. Hei, hakkuita, raiskeita, metsässä soipi, aina vain Sipilän suusta. Hei, hakkuita, raiskeita, metsässä soipi, aina vain Sipilän suusta. Ja sitten Sippo. Okei, kiitoksia. Kiitoksia näistä lauluista. Ja nyt meidän aikamme on loppumassa, samoin kuin Sipilän vaalikausi, hallituskausi. Mitä varten me ollaan täällä sanomassa tämmöiselle toiminnalle? Ei jatkoon! Ei jatkoon! Ei jatkoon! Ei jatkoon! Ei jatkoon! Ei jatkoon! Kiitos. Kiitos teille kaikille, jotka olette olleet liikenteessä 4 vuotta tämän asian puolesta. Kiitos kaikille, jotka olette täällä tänään. Tämä toiminta tulee toivon mukaan jatkumaan. Äänestetään vaaleissa tai ollaan äänestämättä. Tärkeintä on, että kansalaiset on liikenteessä, liikkeellä, tulee tänne kertomaan näille herroille, kun ne pettää taas vaalilupauksensa, kun ne syö sanansa, kun ne tekee politiikkaa, joka leikkaa kaikkein heikoimmassa asemassa olevilta, että sellaista ei hyväksytä. Kiitos. Ja nyt sitten nähdään joukkovoimahallituspolitiikkaa ryhmässä. Jatketaan siellä keskustelua. Seurataan, mitä vaaleissa tapahtuu ja tehdään sen mukaan johtopäätökset. Katsotaan, ollaanko täällä vielä seuraavat 4 vuotta osoittamassa mieltä vai miten asia on. Nähdään ja kuullaan kaikille teille, rakkaat ystävät. Kiitos.